Hei, mä oon Kimmo ja mä teen elokuvan nimeltä Valkoinen koodi. Tää on mun intohimoprojekti, rohkea itsenäinen elokuva, joka syntyy tekijöiden halusta sanoa jotain tärkeää. Valkoinen koodi kertoo ihmisestä, joka yrittää irrottautua järjestelmästä. Se on psykologinen draama, jossa todellisuus alkaa murentua ja kysymys kuuluu, onko meillä enää omaa tahtoa vai elämmekö valmiin koodin mukaan? Tää ei ole vain elokuva, tää on kokeilu, kysymys ja ehkä jopa pieni kapina. Ja nyt mä haen juuri sut mukaan, eli tarvitaan tekijöitä, kuvaajia, äänisuunnittelijoita, leikkaajia, näyttelijöitä, puvustajia, maskeeraajia, säveltäjiä. Jos sulla on palo tehdä jotain omaperäistä, tulla mukaan projektiin, jossa luovuus ei pysähdy budjettiin, niin ehkä tää on just sun juttu. Käsikirjoitus on valmis, kuvaukset alkavat syksyllä 2025. Tämä projekti tehdään intohimolla vapaaehtoisten voimin ja jokainen mukana oleva on tärkeä. Jos kiinnostuit, ota yhteyttä, lähetä mulle viestiä sähköpostilla tai somessa ja kerro missä voisit olla mukana. Tehdään yhdessä elokuva, joka ei seuraa koodia, se kirjoittaa sen uudelleen.